Hyvät katsojat ja kuulijat, juhannuksen vietto alkaa ihan pian ja oikeastaan se on jo alkanutkin. Toivottavasti tänä vuonna ei tulisi niitä onnettomuuksia, joita niin usein tulee, veneonnettomuuksia, että menee karille ja sitten uinti matkalla joku hukkuu ja liikenneonnettomuus ja näitä on paljon ja aina niitä joka juhannuksena on joitakin tällaisia tapauksia. Juhannuksen vietolla on hyvin pitkät perinteet kai Suomessa. En mä tiedä oikein tarkkaan, koska tällainen juhannuspäivä on tullut kalentereihin. Mutta kyllä se varmaan on noin 100 vuotta ainakin ollut. En osaa sanoa yhtään. Se on myös kirkollinen juhla. Ja tämä, mutta se kirkollinen juhla tuli tavallaan jonkun pakanallisen juhlan tilalle alun perin, että juhannus on ollut siis ennen 1100-luvulla sellainen pakanoiden tämmöinen joku riitti. Ja siihen ehkä liittyy sitten nämä juhannustulet, kukot, joita sitten edelleenkin poltetaan ja niin poispäin. Mutta olen kuullut myös tällaisesta tapauksista, että on poltettu myös helavalkeaa. Että sellainen, mutta se on jäänyt vähän, se on jäänyt pois perinteestä, mutta tällainen kyllä tunnetaan. Mä lapsuudesta jotenkin muistan, että silloinkin oli tällainen, se oli eräänlainen minijuhannus. Mutta se ei ollut mikään kovin yleinen. Sehän oli myös juhlapäivä ja se oli sitten toukokuun puolella tämä helatulstai. Puhuttiin helavalkeista tai helatulista, molempia sanoja käytettiin. Ja mitä tulee nyt sitten päivän pidentymiseen, niin oliko se eilen se vuoden pisin päivä, että tästä lähtien sitten mennään jouluun asti. Päivä alkaa lyhentyä, että keskikesä oli jo eilen ilmeisesti, mutta kyllä se aurinko vielä korkeana pysyy tuolla pari-kolme kuukautta. Eli tämä menee niin kuin tämä ilma, sitten tämä kesäinen ilma niin kuin jälkijunassa perässä. Kun päivä lyhenee, mutta kesä niin kuin vielä paranee, vaikka päivä lyhenee. Ja heinäkuu se on tilastollisesti se kaikkein lämmin kuukausi yleensä. Ja myös ehkä, no en osaa sanoa nyt sitten näistä sateista niin tarkkaan, mikä näistä sitten on sateisin, mutta kun syksyä päin mennään, niin ne muuttuu ilmat sateisemmaksi. Että taitaa se kesäkuu olla ja heinäkuu niitä kuivempia ilmoja. Toivotan hyvää juhannusta ja sen verran tiedoksi, että olen täällä melkein 24/7 ja kävijöitä on nyt sitten noin 325 000 ja videon tilaajia 742.
ja videoita noin vajaa 2700. Ja hyvää juhannusta.